Mua on aina kiinnostanut erilaisten makuyhdistelmien testaaminen ja itse asiassa tämmöisten ruokamyyttien ja perinneruokien ja jopa tämmöisten ruokainhokkien testaaminen ja niiden saattaminen ruokakelpoisiksi, salonkikelpoisiksi syötäväksi. Ensimmäisenä mulla on ehkä kokkiurani kovin haaste. Surströmming, tää ruotsalaisten hapansilakkaherkku, jonka juuret juontaa jo monen 100 vuoden taakse. Ensimmäinen testi. Avataan purkki. Tää pitäisi olla jotain aivan karseeta. Katsotaan mitä käy miehelle. Ei aukee. Nyt se auki! Ei oo ainakaan vielä mikään paha. Tää tuoksu on itse asiassa aika hyvä. Vähän tämmönen hapaan annetaan sen hetken aikaa tässä tekehtyä ja sen jälkeen mennään keittiön kattoon mitä tästä saadaan aikaiseksi. Ei tää oo paha ollenkaan. Tiedättekö, että kaikki klassikot syntyy periaatteella keep it simple. Älä kikkaile liikaa, sen takia mäkin päätin tehdä tämmösen hyvin simppelin annoksen tästä surströmmingistä. Mallasleipää, punasipulia, ranskan kermaa, vähän piparjuurta ja rakunaa mausteeksi. Tehdään tämmönen klassillinen toasti ja sen jälkeen katsotaan mitä siitä saadaan aikaisemmin. No niin, nyt on herkku valmis. Totta kai tää täytyy testata yleisöllä. Mulla on täällä Juho poika, ole hyvä ja tulepas tänne, niin maistetaan tätä salonkikelpoista ruotsalaista kansanperinnettä. Mitäs hyvää sulla? No siinä on tommonen savusiikaleipä. No nyt tässä aika hyvä. On hyvä. Oho. Vasta. Anteeksi puhu ruotsuus. Tosi hapa tai jopa etikkainen. Niin. Mä ajattelin kans, että näin näitä klassikoita syntyy. Kyseessä oli siis ruotsalainen hapansilakka, joka on aiheuttanut oksennusta ja inhotusta erilaisissa YouTube-videoissa, mutta niin kuin näette, se on täysin syömäkelpoista. Ei okseta ollenkaan. Hajua ei ole mikään ihan herkullinen, mutta maku on ihan jeesittävissä. No niin, tänään oltiin keittiössä vähän kuin nisu ja nasu. Mutta niin kuin näitte, niin vahva suositus hapansilakalle. Ei muuta kuin sinne tehdään ihan arkipöytäänkin asti voi ottaa sen. Jos sulla on joku ehdotus, haasta mulle tai joku inhokkiruoka, mistä voisi tuunata jotain, pistäpä viestiä tulemaan, niin laitetaan testiin.